Huomenta päivää. Kesä on suotu tänne ja hirveästi itikoita ja kaikki hausko. Nyt tämmönen pikkunen kesantoalueen lämpäre tässä, niin keväällä kynsin tuossa ja tässä oli viime kesänä perunoa. Niin kynsin ja harasin tänä aamuna sen nyt ja nyt on tuossa ikivan heinä Timoteen siementä, en tiedä itääkö ne ennen, mutta jouttaa varastosta pois, niin tyrkäätäänpäs ne tähän. Ja nythän tässä on koneena tämmönen isän tekemä heinäsiemenen kylvyn laite. Tää on ilmeisesti esikuvana ollut semmonen kuin Timo-merkkinen kone sillä erolla, että siinä Timossa oli keskellä yksi pyörä. No se oli vähän semmonen kiikkerä hallita, niin se oli isä sitten tähän rakentanut molempiin päihin pyörät. Katsotaanpas vähän lähempää. Joo, eli siinä on runkosinkitystä ja pellistä tehty ja sitten on harjateräksistä tehty tuonne akseli, mihin on sorvattu puusta rungot ja siinä on harjakset. Sitten se on tuosta väliltä luonnollisesti tää akseli poikki, jotta pääsee pyörät pyörimään käänteessä eri tahtiin. Sitten siellä on tämmöiset ohjurit tälle siemenille, jotta ne valluut paremmin tuonne harjaksille. En tiedä näkyykö sitten. Täällä on tämmöiset sietöpellit. Ei se nyt näy tässä valossa. Sietöpellit tuossa soptuu tämän reijän koko ja muuttaa. Kokeillaan pieni näyde, mitenkä se siinä. On niin pienellä tuo syöttö, jotta se joutuu monta kertaa tälle alalle työntelemään tätä. Eikä tää nyt ole mitään niin tavoitteellista tämä viljelykkä, vaan jouttaa vanhat heinäsiemenet pois varastosta. Niin tälleenpä tätä sitten vaan työnnellä. Aikaisemmin kun se oli ollut kesinkylvy, niin se oli heinäsiemenen kesinkylvy aina se ongelma ja miten se sattui. Niin tuossa isä kertoi, että se oli mullistava keksintö, kun tämän sai sitten. Ei tarvinnut yöllä tuulettomalla kelillä kylvessä ihan päivässä aikaan tehdä. Joo, näkyyköhän tuossa nyt tuo sietosysteemi sen paremmin tässä valossa. Eli tämmönen kone. Renkaassa on tehty jo perinnepaikkaus siihen vaan. Ei tuo näillä ajoilla paljon haittaa. Onko tuossa ilmoota? Ei tuo menee ihan samalla tavalla. Mutta tämmönen. Nyt kun tän siemenet tähän kylvään, niin sitten vierula vetelee. Ja jos siinä mikään niistä eittää, niin se eittää. Ja jos ei jää, niin olokkaa itämättä. Niin tämmönen videopäivitys nyt. Eiku heippa vuonna.